aloitteisto. Aloitteita tuli ilahduttavasti enemmän kuin niitä on tässä viime aikoina edustajistoon tullut. Niitä tuli kaiken kaikkiaan 35 kappaletta. Ja aivan erityisesti sekä yhdistyksiä että edustajiston jäseniä näytti puhuttavan koulunkäyntiavustajien nimike- ja kurinpito-oikeus. Näistä 35 aloitteesta 10 oli luonteeltaan sellaisia, että ne oli muutosesityksiä voimassa oleviin työ- ja virkaehtosopimuksiin. Ja meillä on perinteisesti ollut sellainen käytäntö, että nämä sopimuksiin kohdistuvat muutosesitykset siirretään sopimusosastolle, ja kun sopimusosasto valmistautuu seuraavaan neuvottelukierrokseen, niin ne on siellä sitten jo valmiiksi pohjassa, josta lähdetään sitten neuvottelutavoitteita rakentamaan. Puheenjohtaja, ei näistä tämän enempää esittelyn mielessä. Kiitoksia. Täällä puheenvuoro pyytäjä Jarno Strenger. Strenger Jarno, Mikkeli, JH525 puheenjohtaja. Nyt mun mielestä käytiin strategiaa ja muuta viimeksi läpi, mutta nyt on toivottavasti kaikki on lukenut tämän. Nyt päästään niin kuin asiaan, eli nyt on aloitteista kyse. Jokainen meidän edustajiston jäsen ja paikallisyhdistys voi tehdä aloitteen. Ja se, mikä mua vähän kummastuttaa, että jonkunlainen rotu pitää saada asioihin, niin on esimerkiksi se, että tänne on tehty 46 aloitetta. Ja jokaiseen aloitteeseen kokouksen tietysti nopeuttamiseksi hallitus on hyväksynyt valmiit päätöslausumat, mitkä me tässä nuijaa koputtamaan mennään eteenpäin. Mutta se, mikä siellä eniten hämmästyttää, niin on se, että niissä päätöslauseissa lukee kaikissa valmiiksi ihan hyvä mutta. Mikä ihme mutta? Tässä on 17 kohtaa koulunkäyntiavustajista ja koulunkäyntiohjaajien liittyvästä asiasta. Ja joka kohdassa lukee ihan hyvä mutta. Siis ihan oikeesti. 17 aloitetta, jos tehdään tänne näin. Jotain muutakin pitää olla kuin pelkkää mutta. Ja minä olen tullut tänne edustajistoon, mutta on äänestetty tänne sen takia, että täällä tehdään hyviä aloitteita ja päätöksiä. Meidän on tullut tänne pelkästään juomaan kahvia ja syömään pullaa. Jos oikeasti tämä 8000 ihmistä, mikä tämä määrä meillä on, koulunkäyntiavustajia ja ohjaaja, ja heillä on ammattitutkintoja olemassa siihen ohjaajan nimikkeeseen, niin se on identiteettikysymyskin jo näille ihmisille, että tekee paljon muutakin kuin pelkkää sitä koulunkäyntiavustajan työtä. Ja lisäksi täällä on sellainen porukka, että esimerkiksi TEY ja SUPER kärkkyy näitä. Entäs jos nämä tekee asialle jotain? Yli 60 kunnassa on hyväksyttävä tämä koulunkäyntiohjaajan nimike. Miksi ei kaikissa muissakin ole? Mä ymmärrän tämän OAJ, eli opettaja-ammattijärjestön pointin, että heillä on ohjaajan nimikkeitä. Ja he eivät halua, että meille tehdään tämmöisiä koulunkäyntiohjaajan nimikkeitä, vaikka he ovat käyneet sinne koulutuksen. Ihan samalla lailla kuin mekin ollaan käyty joku ammattitutkinto ja saa sen mukaisen nimikkeen töissä. Mutta me ei olla OAJ. Me ollaan Suomen suurin ammattiliitto. 240 000 jäsentä. Julkista ja hyvinvointialan ammattiliitto JHL. Me ajatellaan JHL jäsenten asioita täällä. Ihan oikeasti tässä edustajistossa me on nähnyt jo nyt sellaista, että täällä on käyty jo poliittista peliä osittain. Mä toivon, että tämän 5 vuoden aikana ihmiset ymmärtää sen, että me ei ole täällä naisia eikä miehiä. Me ei ole täällä vanhoja eikä nuoria. Eikä me olla poliittisesti sinoutuneita johonkin. Vaan me ollaan ennen kaikkea täällä yhtenä suurena perheenä ajamassa 240 000 ihmisen asioita. JHL jäsenten asioita. Ja sama tämä kumileimasimena, minä toivon, että me ei olla pelkkä kumileimasi. Ihan sama oli tämä Raaseperi-opisto homma. Hallitus tekee valmiiksi koko Suomea liittyvän päätöksen. Ja me vaan täällä kumileimasimena hyväksytään. Tämä ei tarkoita sitä, että mun mielestä se olisi huono idea. Mutta se, että meiltä olisi voitu vaikka kysyä sitä, jos äänestetty, niin voisi mennä sinne kotiin ja sanoa, että hei, tästä äänestettiin. Ja se Raaseperi-opisto myydään ja tehdään se JHL täällä. Että se on ihmisten mielestä järkevämpää kuin se, että me ollaan pelkkä kumileimas. Palatakseni tähän takaisin tämän koulunkäyntiohjeen. Se on niin iso porukka, että ihan oikeasti.
Me on tullut tekemään tänne hyviä päätöksiä ja mä toivon, että se tehdään muutenkin vielä. Niin sanokaa mulle se päivä, kun me mennään lakkoon, niin vielä laitan sen kalenteri ylös. Kiitos. Sekä koulunkäyntiavustajien työnimikkeeseen ja kurinpito-oikeuden muuttamiseksi ajanmukaisen muotoon. Kannatan näitä aloitteita. Aloitteissa kuvataan selkeästi koulutuksen ja työnkuvan sisällön uudistuminen. Avustajien työ on selvästi muuttunut avustamisesta ohjaamiseen opettajien työpareina. Vastuu oppilaiden ohjaamiseen on kasvanut, on aivan selvää, että kurinpidollinenkin vastuu kasvaa. Anteeksi. Toimiksi liiton osalta ei riitä ohjaus paikalliseen sopimiseen, koska se luo liiton linjauksista rikkonaisen kuvan. Haluammeko luoda mielikuvaa sillisalaattiliitosta, johon pääsee vaikuttamaan paikallinen edunvalvonta, joka valitettavasti edelleenkin voi osaamiseltaan olla erityisesti vaihtelevaa. Mielikuvaa luovat myös vastassa neuvottelevat virkamiehet, joiden tulkinta asioista voi olla kunnasta riippuen hyvin kaukana liiton ajamista asioista. Jos liitto jättää edelleen neuvottelut paikalliselle tasolle, se jättää koulunkäyntiavustajat tuuliajolle. Valtakunnallista linjausta siis tarvitaan työnimikkeen yhtenäistämiseksi. Kurinpito-oikeuden muuttaminen koskemaan koulunkäyntiavustajia ja ohjaajia ei saa nousta liitolle esteeksi, vain koska lakiuudistuksen eteenpäin vieminen on vaikeaa. Liitolle ei saa riittää pelkkä opetusministeriön turvallisuussuunnitelman seuraaminen, vaan JHL:n täytyy aktiivisesti tehdä töitä lakimuutoksen puolesta. Kurinpito-oikeuden kiistanalaisuuskaan ei voi puolustus jättää lakiuudistuksen edistämistä, vaan lakiuudistuksen sisältöön liittyvän keskustelun pitää olla avointa ja eri näkökulmia kuuntelevaa. Tällä hetkellä erittäin tärkeä näkökulma on, että koulunkäyntiavustajille ja ohjaajille annetaan työvälineitä opiskelurauhan ja lasten turvallisuuden sekä heidän itsensä jaksamisen kannalta. Esitänkin, että JHL-liittona pitää ottaa nykyistä linjausta selkeämmin kantaa koulunkäyntiavustajien työnimikkeen muuttamiseksi koulunkäyntiohjaajiksi sekä ajaa lakiuudistus heidän kurinpito-oikeudestaan. Kiitos. Seuraavana Eija Paananen. No niin, hyvää huomenta, arvoisa kokousväki. Kurinpito-oikeus koulunkäyntiavustajien kohdalla työnimikkeenä ja koulunkäyntiavustajien tämä nimike ei enää palvele. Sen takia kannatan Riikka Aallon esitystä, että otetaan, mitä Riikka Aalto äsken esitti, niin otetaan se käyttöön. Kiitos. Seuraavana Kari Kujanen. Yliopistosektorin asioita juttelen. Mä näen tämän asian kokonaisuutena.
Täällä on yksi aloite tai parikin aloitetta perhepäivähoitajan aseman parantamiseksi. Mä itse Kirkkonummen kunnan valtuustossa ollut ja valitettavasti jäin nyt ulkopuolelle, joten tämä prosessi ei välttämättä etene, mutta Minna Pirtijärvi, jos on täällä paikalla, niin, niin hänen kanssaan on tehnyt erittäin hyvää työtä tämän asian osalta. Siis todella perhepäivähoitajan työehtojen parantaminen mun mielestä on aika tärkeä asia, tai todella tärkeä. Mun mielestä ne on toisen asteen kansalaisia tällä hetkellä, tämä työmarkkinoilla. Täällä on kiinteä kulkka kuukausipalkan osalta, oma lapsi hoitoryhmää ja sitten tämä väliaikainen hoitovapaa kysymys. Olemme tehneet Minnan kanssa tästä aloitteen ja saatiin läpi siltä osin, että oma lapsi hyväksytään Kirkkonummella hoitoryhmään, mutta muilta osin asia palautettiin yksimielisesti. Valtuusto palautti yksimielisesti ennen kunnallisvaaleja tämän asian jatkokäsittely ja valmistelu. Mun mielestä on todella tärkeää, että nyt liitto ottaa tämän seuraavalla testikierroksella tämän asian esille ja yrittää löytää siihen sellaisen rakentavan vastauksen, koska tässähän on tehty näitä paikallisia sopimuksia joissakin pienissä kunnissa on tehty. Että tämä asia on nyt sellainen, että tämä pitäisi saada. Onko koko täällä muuten perhepäivähoitajia paikalla? On yksi ainakin siellä. Että mun mielestä olisi todella tärkeää, että tämä otettaisiin nyt tällä kierroksella ja saataisiin siihen parannus. Mun mielestä tästä IHL:n profiili tästä nousisi erityisesti, että saataisiin tähän todella selkeä parannus tähän asiaan. Ei muuta. Ja seuraavana siirrytään kohtaan 19. Ja Jarno Strenger on pyytänyt tähän puheenvuoron. Niin, aloite 19. Nyt tietää muutkin, mikä se on.
Ja jokaisessa julisteessa lukee isolla tuolla, Suomen suurin ammattiliitto. Ja tässä on käynyt sellainen tilanne, kun on lyöty vuoden aikana kahta erilaista julistetta, jotka oli kaupunkia, 450 kappaletta. Ennen kuin me ollaan laitettu yhteenkään järjestöpalvelusta ilmoituksia, niin meidän kaikki pussivointijat ja muut on ollut jo täällä. Ja tästä johtuu, että tulee kohta esiin, mitä se niin kehkeytyy ja mitä sinne saa aikaa. Sitten tämä markkinointi ei ole pelkkää julistemainintaa, vaan tehdään sitä, mitä poliitot tekee ja muut tekee siellä. Eli mennään sinne kansanpariin, erilaisiin tapahtumiin, laitetaan sinne grilliin, nostatellaan sitä yhdistyksen yhteishenkeä. Tämähän on se parisataa euroa, kun mennään sinne ja saadaan lehtijuttuja, näkyvyyttä sille yhdistykselle. Niin kuin mä sanon aikaisemmin, niin Jarkko Eloranta ja kumppani hoitaa sen valtakunnallisen mainonnan ja me hoidetaan se paikalle, jota en ole nyt nähnyt televisiossa, ikävä kyllä. Se vaatii tietysti semmoista persoonallista aloittamista, että pääsee sinne televisioon, saa aikaa niitä omia mielipiteitä. Ja näitä kun me ollaan tehty, niin tässä on käynyt sellainen tilanne, että erilaisissa tapahtumissa, tämä on viimeinen kaava, erilaisissa tapahtumissa, missä käy niin kuin tuolla kesäkuntatapahtumassa, missä me oltiin makkaroiden kanssa. Meillä oli kaikkein suurin henkilömäärä siellä katsomassa ja tuli meidän luokse. Meillä oli vieressä oma pöytä, missä kerrottiin meidän toimintaa. Me saatiin uusia jäseniä sen. Vaikka siellä oli 10 000 ihmistä. Se viikonloppu aika. Meillä oli ne jonot. Ja sitten kun meillä on julisteita ja muita, niin paikallisesti on niinku Yle Uutiset ruvennut katsomaan, että hei, mikä tämä toiminta on? Koskaan ei ammattiyhdistys näin paljon mainosta, me päästiin uutisiin. Me saadaan lehtiin juttuja. Yksityistäminen on huono asia esimerkiksi. Päästään kommentoimaan asiaa. Ja tämä on jäsenhankinta. Meillä ei koskaan aikaisemmin ollut niin paljon jäseniä, kuin tänä vuonna on tullut ihmisiä. Meillä on kartoitusta. Ja sellaisia nuoria jäseniä, jotka on vuosiin liittynyt mihinkään liittoon. Kun ollaan tuotu sitä näkyvyyttä esiin. Ja sen verran voi ottaa esimerkkinä lopetan tämän kalvosarjan siihen, että esimerkiksi PAMI, meillä on Mikkelissä PAMI, jossa on 2 kertaa enemmän jäseniä. Sieltä kuuluu huuja, että ihmiset on käynyt juttelemassa näiden kanssa ja ne sanoo, että mihin liittoilta kuuluu. Me puhutaan siitä PAMI 008. Mutta ei meillä ole niin paljon toimintaa kuin teillä siellä 55. Oikeasti tässä on tilanne se, että minä tiedän henkilökohtaisesti, että heillä on enemmän toimintaa siellä kuin meillä. Mutta se ei tavoita niitä jäseniä, ne ei lue sitä järjestelmää. Markkinointi, mielikuva, hiiholla näkyvyys. Me ei saada luottaa siihen, että me ollaan Suomen suuri ammattiliitto. Mä toivon sitä, että me ollaan vielä 10 vuotta päästä. 10 vuotta sitten, 8 vuotta sitten, mä menin yhdistykseen ehdottamaan, että tehdään nettisivu. Vastaus oli se, että meillä on niin vanhoja ihmisiä, ei tarvitse. 4 vuotta sitten mä perustin Facebook-sivun. Vastaus oli se, että emme semmoisia voi ottaa. Käytiin Helsingistä hakemaan vastaus siihen, että ei saada perustaa. Nyt liitto sanoo, että pitää tehdä. Nyt sanotaan, että mihinkään 2% asioihin ei mennä. 3-4 vuoden päästä tämä tulee ohjeistus, että mennään sinne kadulle ja muualle, kun superia tekee jo muut tekee sitä. Ja niitä on tekemässä paikallisesti. Tässä vaiheessa täytyy myös muistaa sanoa se, että tämä aloite, tämä on minun henkilökohtainen aloite. Jokainen edustajista jäsen saa sen tehdä. Tämä ei ole meidän alueryhmän aloite. Tämä on minun aloite. He tekevät oman päästöksen siellä. No sitten siihen asiaan. Minusta on oikeasti huolestuttavaa se, että katukaupungilla, me on joka kuukausi 2 eri tapahtumassa, 100 ihmisten kanssa tekemisissä, missä me mainostetaan hiivaa. Puolet ihmisistä ikään katsomatta ei ihan oikeasti tiedä, mihin ammattiliittoon kuuluu. Ihan oikeasti. Mennään kadulle, ne ei tiedä. Teidän täytyy muistaa se, että te olette tässä eliittiä porukkaa. Mutta kun mennään siitä alaspäin, niin se toiminta ei ole ehkä niin voimakasta kuin tässä. Sitten joku sanoi siellä, että okei, että on pieniä yrityksiä ja kaikki siellä on järjestäytynyt. Tai että me ollaan VR-läisiä eikä me nähdä toisia olla ympäri Suomea. Mitä väliä sillä käytännössä on? Meillä on nyt 600 yhdistystä, jos muutamassa ei se välttämättä toimi. Sen mukaan me tehdään nämä asiat. Onko siitä mitään haittaa, vaikka ne siellä paikkakunnalla menisi mainostamaan omaa toimintaa muille? Mun mielestä ei. Ja nyt tulee sellaisia kärjistettyjä esimerkkejä. Oma tapaus oli Mikkelissä. Minä hain ensi vuoden luottamusmiespaikkaa. Meidän työpaikka. Ja kuulin, että ensimmäistä kertaa vuosi siinä ehdokasasettelussa oli tullut 2 muutakin nimeä. Joka jälkeen, kun antaa hommaa muutenkin ihan tarpeeksi, niin keskusteltiin kotona ja muuta, että elä lähdössä on hyvä ehdokas. Minä menin lappua antamaan sen. Minä en lähde tähän ehdokkaan perus. Vastaus oli, minä pitkin kirosanoin sana. Se oli se ehdokkaan paljottomien ihminen sanoi, että nyt Jarno menet perus. Mä ajattelin, että ketä se lehti? Meillä on 90 IHOL jäsentä siellä, niin siellä oli 30 ihmisen esimies, joka ohjaa näitä jäseniä, niin ehdokkaan. Ja toinen oli hänen alainen 15 ihmisen esimies.
Ja tämä johtuu siitä, että kun mennään 20 vuotta taaksepäin, ammattiyhdistyksessä ja muualla oli luottamusmies tehtävissä oikeasti 5 tai 10 ehdokasta. Nyt ei tule kukaan auditorioon, koska ei ketään kiinnosta, ne pelkää, että joutuu siihen tehtävään. Ja tämä markkinointi ja muu, me tarvitaan työpaikkatiedottamista ja muuta vastaavaa, se on hyvä, että pitää lisätä. Mutta mennään ulos, haetaan niitä jäseniä, tehdään jäsenmarkkinaa. Ja ollaan näkyvästi lehdissä ja muualla esillä, että ihmiset tietää, mihin ammattiliitto ne oikeasti puhuu. Ja tämä 2%, jos ihmisillä on 500 jäsentä siellä olemassa siellä yhdistyksessä, niin se on noin 400-300 suurkyyppiä vuodessa, se ei merkkaa mitään. Ja me voidaan sanoa, että okei, ammattiyhdistykset tekee sen, saat kohta koputtaa sitä nuijaa, ammattiyhdistykset tekee itse päätökset siihen. Mutta me ollaan se päättävin elin, joka voi ohjata sitä toimintaa. Tämä ei kuole tähän 2%. Nyt siellä on kuitenkin niitä strategiaa, mistä mä enemmän kuin tyytyväinen. Siellä on merkintä, että lisätään liiton näkyvyyttä myös muille kuin jäsenille markkinointia hyväksi käyttää. Nyt pitäisi mennä sanoista tekoihin. Oikeasti. Mulla on täällä valmiiksi olemassa kannatuslappuja, jos joku ei halua kirjoittaa, laittaa nimen alle, tulee kannattamaan tätä, jos ei jostain muuta tuosta kannata. Mä toivon, että mä oon tullut tänne edustajistoon ja luonut näitä asioita jäsenille. Mulla on 3 asiaa, tää on yksi niistä, ja toinen joku liittyy ajankäyttöön ja sitten tähän luottamusmiesasiaan, mutta tässä on 5 vuotta aikaa. Mä toivon, että mä lähden tätä pois sillä mielellä, että oikeasti voidaan päättää asioita, meillä on hyviä esityksiä, eikä se, että me ollaan kuvileimasin. Meinaisin sanoa niin kunnanvaltuustossa, sitähän me ei ole sanottu, että kaikki kunnanvaltuutettuja. Mutta se, että, niin kuin, että meillä on valmiita esityksiä, että oikeasti me päätetään itse päättää. No vaikka äänestää kerran. Ja hävisin näiden äänestä, sä oot siis äänestä. Sanoin kuin se Raasipori osasta kohdalla. Mutta kannattakaa. Kiitos. Seuraava puheenvuoropyyntö on aloitteeseen 21. Anne Heikkinen. Huomenta, kokousväki, puheenjohtajat. Kanta-Hämeen yksityislaki HL 736, Anne Heikkinen. Todellakin niin olen meidän puheenjohtajan kanssa tehnyt tämmöisen aloitteen tästä edunvalvonnan kehittämisasiasta. Ja oikeastaan mä katson, että aloitteissa 26 ja 27 on hyvin paljon samaa asiaa, mitä mekin varmaan ollaan yritetty siellä omassa yhdistyksessä sanoa, mutta ei olla ihan onnistuttu tavoittamaan sitä, mitä noin aloitteiden 26 ja 27 ihmiset ovat sanoneet. Mulle sopisi se, että aloite 21 siirrettäisiin sopimustavoitevalmisteluun myöskin. Ja sitten sen verran vielä tästä vastauksesta, että tämä nyt on vähän niin kuin sellaista sitä tavallista, että sanoja on peräkkäin ja olen ollut joitakin vuosia liiton toiminnassa mukana ja tuntuu vähän siltä, että tämä asia, tämä edunvalvonnan kehittäminen yksityisellä alalla on ollut lähes aina esillä puheenvuorossa tai esityksessä tai toimintasuunnitelmissa tai jossakin muussa sellaisessa. Ilmeisesti se on sellainen kookospähkinä, mitä ei rikki sitten saa. Mutta kuitenkin se yksi asia, minkä te varmaan jokainen isommissakin kaupungeissa olette huomanneet ja tienneet käytännön ihmisinä olette huomanneet, että kun siellä on niitä liikelaitoksia, niin sinne sen kaupungin luottamusmiehen ole helppo tai mahdollista lainkaan päästä neuvottelemaan jäsenten asioista niin esimerkiksi koulutuskuntayhtymien tai sen tyyppisiin laitoksiin. Toinen hankala työnantaja on tietysti tämä, mikä Jarkonkin puheessa tuli, tämä yksityinen sosiaalinen palveluala. Ja kyllä minusta tuntuu vähän siltä, tämä nyt on sitä mutu-juttua, mutta tuntuu siltä, että eihän meitä yhdistysaktiivejakaan nyt ihan hirveästi voi kuormittaa sillä, että sitten tavallaan niin kuin, oman yhdistystoiminnan lisäksi ja oman edunvalvontatyön lisäksi yritetään vielä jaksaa niitä muitakin työpaikkoja huoltaa ja hoitaa. Kyllä se kuormittaa sitä luottamusmiestä, joka sitä kaupungin jäsenten asioita hoitaa. Ja jäsenet sitten
ehkä lukevat motiivilehdestä jotakin ja ovat ehkä tyytymättömiä siihen, että heidän työpaikallaan ei sitten edunvalvonta juurikaan näy. Lähinnä nyt kritisoin tätä lyhyttä vastausta, että yksityiselle sektorille tulee saada aikaan toimiva yhdistysrakenne. Sitähän tässä on yritetty tietenkin, ja yhdistysrakenne on jotenkin vähän kummallinen sana, että mitä se mahtaa edes tarkoittaa. Ja kuka on sitten se henkilö, joka soittaa jollekin yksittäiselle jäsenelle tai ottaa jäsenen yhteyttä ja kysyy, että mahdatko hän olla oikeassa yhdistyksessä, kun kuten äsken kuulimme, ne ihmiset eivät edes välttämättä tiedä, mihin liikkuvan ne kuuluu. Markkinointi voisi olla yksi keino, edelleen puhuja oli siinä, antoi hyviä vinkkejä ja varmaan kannattaa ottaa sillä omallakin alueella sitten ne huomioon. Itse kannatan sellaista tiedottamista, joka on hyvin lähellä markkinointia ja mun mielestä motiivilehteen voi aina kehittää tai juttuja voi muuttaa toisen tyyppiseksi. Sellainen sanojen peräperään laittaminen ja tiivis teksti, niin se ei ihan aina kyllä toimi. Et ehkä meidän kannattaisi ottaa mukaan esimerkiksi kuvallista ja sarjakuvallista tai jotain muuta viestintää niiden sosiaalisten medioiden lisäksi. Joo. Ja oikeastaan sitten vielä tuo asia, että niinhän se on, että kyllä meidän täytyy sinne kadulle ja torille mennä vähän niin kuin mentiin näissä kuntavaaliasioissakin. Ei muuta, kiitos. Seuraavana Riikka Aalto. Kannatuspuheenvuoro Riikka Helsingin kirjasto- ja kulttuurityöntekijät HLRY. Kannatuspuheenvuoro ja esitys perhepäivähoitajan tilapäisestä hoitovapaasta, aloite 28. Kannatan lämpimästi sitä, että myös perhepäivähoitajilla olisi oikeus palkalliseen tilapäiseen hoitovapaaseen. Hienoa, että toimintasuunnitelmassa on otettu varhaiskasvatusliiton kärkihankkeeksi. Sen johdosta odotan toimenpiteitä myös KVTSin sisällön korjaamiseksi. Sopimukseen ei saa jättää työntekijöitä eriarvoistavaa kohtaa, jossa kunnan muille työntekijöille taataan palkallinen tilapäinen hoitovapaa, mutta perhepäivähoitajille ei. Tasa-arvoisuuden takamiseksi tarvitaan jälleen kerran paikallista sopimista. Paikallisen sopimisen mahdollisesti epäonnistuttua KVT siis suojelisi työntekijöidensä epätasa-arvoista kohtelua. Esitänkin, että KVT:n liitteen 12 pykälän 11 soveltamisohjeen toisesta kohdasta tulee päästä eroon ja muuttaa kohta KVT:n 5. luvun pykälän 9 mukaisesti palkalliseksi. Tämä toimenpide nostaisi tässä asiassa perhepäivähoitajat samanarvoisen asemaan muiden kunnan työntekijöiden kanssa. Kiitos. Seuraavana Eija Paananen. Helsinki, yhdistys 210. Hoitovapaa. Perhepäivähoitajat tekevät tärkeää työtä. Heille pitää turvaa tasa-arvoinen työelämä ja pelisäännöt. Heidät pitää saada KVTSin piiriin, joten kannatan Riikka Aallon esitystä. Seuraava aloite numero 31. Puheenvuoro Riikka Aallon. Kaatojen vaaliksi 21.
todella se aloita 31. Muutokset KVTSin palkkahinnoittelun liitteeseen 2. Sivistystoimen henkilöstö kirjastotoimi kohtaan tulisi lisätä nimike erikoiskirjastovirkailija, joka tulisi koskea myös kirjastoauton kuljettajia ja tietotekniikka virkailijoita. No miksi näin? Eli kirjastoauton kuljettajalta vaaditaan kirjastoalan ja kuljettajan tutkinnot. Tämä C-kortti, mikä tällä kirjastoauton kuljettajalla on, on kallis. Ja tähän on tullut muutos, jolloin ajolupa pitää uusia 5 vuoden välein. Hän vastaa kallista autosta. Hinta on noin 300 000 euroa, jonka käyttöikä on reilu 15 vuotta. Hänen tulee myöskin osata huolehtia asianmukaisesta ja oikea-aikaisesta huollosta. Tällä kuljettajalla on myöskin aika kova vastuu. Hänellä on mahdollisuus joutua käräjille jopa kuolemantuottamuksesta. Ja miksi sitten tietotekniikkavirkailija tulisi lisätä erikoiskirjastovirkailijan kohtaan? Hänellä on myöskin vahvan kirjastoalan ja tietotekniikka-alan tuntemusta ja tutkintoa. Tietotekniikkavirkailijan työ on henkisesti todella rankkaa. Se on hektistä ongelmanratkaisua. IT-alahan on erittäin nopeasti kehittyvää, ja mitä enemmän tiedät, sen vähemmän tiedät. Tietoturva- ja tietosuoja-asiat on hallittava, ja niitä tulisi pystyä kouluttamaan ja opettamaan muulle kirjastohenkilöstölle ja asiakkaille. Kiitos. Eli aloitteet 33 ja 34 koskien perhepäivähoitajan kiinteää kuukausipalkkaa. Aloitteessa käsitellään tärkeää asiaa. Perhepäivähoitajat tarvitsevat kiinteän kuukausipalkan. Oulun kaupungin toimen ja viranhaltijoiden JHL ry 379 esityksessä on kuitenkin työnantajan lentävä porsaanreikä. Hoitopaikkoja pitää olla yhtäaikaisesti useampi varattuna ennen kuin palkanmaksu pyörähtää käyntiin. Entä jos paikkoja ei saadakaan täytettyä? Tärkein kriteeri kiinteälle kuukausipalkalle on se, että vaikka hoitajalla saattaisi olla vain 2 lasta hoidossa, hänen viikkotyöaikansa voi silti olla yli 50 tuntia. Työaikalain piiriin päästyään perhepäivähoitaja kuuluisi tietyssä jaksossa tasoittua 40 tuntiin. Se uskomus, että työtaakka jotenkin vähenisi vähemmällä lapsimäärällä, on höpö puhetta. Täysimittainen työpäivä jo yhdenkin lapsen kanssa on rankkaa. Eihän päiväkodissakaan palkkaa pienennetä hoitajilta, jos kaikki hoitolapset eivät saatu tulemaan hoitoon, jos ei ryhmän lapsimäärää saada täydennyksi mitoituksen mukaiseksi. Toinen tärkeä kriteeri on se, että tänä taloudellisesti epävarmana aikana perheet joutuvat hakemaan lapsille ajoissa hoitopaikkoja, vaikka toivottua työpaikkaa ei vielä olekaan saatu. Tällöin tulee erityisen paljon myös hoitopaikkaperuutuksia. Perhepäivähoitajat joutuvat elämään epävarmuudessa, ja ehditäänkö paikat täyttämään ennen kuin palkka putoaa. Ystävältänikin on peruntunut 4 hoitopaikan hakijaa vähän reilun viikon sisällä. Haluaisitko sinä tehdä 50 tuntia viikossa töitä ja saada siitä palkaksi noin 750 euroa? Tämä siis silloin, jos paikkoja on varattuna 2 hoitajalta. Lisäksi monissa kunnissa työnantaja on keksinyt KVTSissä aukon,
jossa takuupalkka pyörähtää käyntiin hoitopaikan irtisanomispäätöksestä, ei hoidon loppumisen ajankohdasta. Irtisanomispäätöshän voidaan tehdä jo pari kuukautta ennen hoidon päättymistä, jolloin hoitajan palkkatakuun kuukautta ja seuraavalta kuukaudelta valuu hukkaan ja silloin joudutaan heti todellisen palkkakuoppaan. Työn tekemisen tarkoitushan on edistää ihmisten mahdollisuutta tulla toimeen, ei pakkotilannetta ajautua sosiaalitoimiston ruukulle. Lisäksi muita tärkeitä kriteerejä on Pirkkalan yhdistys 435 mainitsema työn vaativuus ja moniosaaminen. Lasten perushoidon lisäksi perhepäivähoitajat hoitavat ruokahuollon, siivouksen, vaadittavat ja lisääntyvät paperityöt sekä ovat osa varhaiskasvatuksen ammattilaisia. Myös palkkaus muun varhaiskasvatuksen henkilöstön laahaa jäljessä. Tosin eihän palkkaus koko varhaiskasvatusalalla ole ajan tasalla työn vastuullisuuteen nähden. Painotan, että paikallinen sopiminen ei näin laajan asian käsittelyssä ole liiton kannalta toimiva tapa. Senhän osoittaa jo se, että kuntia, jotka kiinteän kuukausipalkkaan ovat suostuneet, on vain muutama. Esitänkin, että edustajisto tekisi selkeän päätöksen ja velvoittaisi sopimusneuvottelijat neuvottelemaan kohdettessin muutoksen koskien perhepäivähoitajan palkkausta, muuttaisi palkkauksen kiinteäksi kuukausipalkaksi. Kiitos. Jouko Launonen, edunvalvontaosasto. Kiitoksia puheenvuoroista. Aika paljon edunvalvonta-asioista tuli. Ja tietysti niistä edunvalvontaan ja sopimustoimintaan liittyvät aloitteet, kun on siirretty sinne loppuosaan ja niihin ei sillä lailla yksityiskohtaisesti vastattu, niin ajattelin, että voi olla hyvä, että vähän avaa tätä tilannetta näiltä osalta. Me kootaan kaikki edustajiston aloitteet sopimuskierroksen alla. Vastataan sisäisessä valmistelussa, niin pohditaan niihin, että mitä viedään eteenpäin, miten viedään eteenpäin. Ja hallitus sitten hyväksyessään liitosopimustavoitteet kierrokselle niin saa myös sen informaation. Eli se on sen valmistelun pohja. Ja kannattaa muistaa, että liiton hallitus vastaa sopimustavoiteasettelusta. Noissa puheenvuoroissa niin täytyy sanoa, että en kuullut mitään uutta. Ei yksikään teidän vaatimuksista ei ollut uusia yllättävää, että nämä on olleet meillä työn alla kaikki. Yliopiston ongelmat tunnetaan meidän neuvottelijoiden osalta ja tilanteesta varsin hyvin. Se, että yliopistossa on jouduttu siihen tilanteeseen, että talous ei ole kestävällä pohjalla ja näitä henkilöstöratkaisuja tehdään, niin se on tietysti ongelma. Ei yksinomaan heidän ratkaistavissa varmasti sekään. Valtionyhtiöiden tilanne on ollut puhuttanut meitä. Me ollaan oltu barrikadeillakin asian tiimoilta muutama vuosi sitten. Ja sillä lailla edelleen meidän tavoitelistalla on, että henkilöstöllä on edustukset valtionyhtiöiden hallituksessa. Koulunkäyntiavustajat, koulunkäyntiohjaajat nimikkeestä, niin olemme ankarasti, sanotaan näin, jo edellisen puheenjohtajan kanssa niin olleet loppaamassa eri kunnissa tämän nimikkeen puolesta. Kunnallinen sopimusjärjestelmä on valitettavasti sellainen, että KVTS-liitteessä olevat nimikkeet eivät ole sitovia, ne ovat ohjaavia, ne eivät ole pääsääntöisesti palkkauksen määräytymisen perusteena. Ja siihen liittyen niin nämä on todella paikallisia ratkaisuja. Paikallisesti päätetään nimikkeistä. On hyvä asia, että useat kunnat ovat sen päätöksen tehneet, että se nimike on muutettu. Tässä on vähän tämmöistä järjestöllistä ristiriitaa OAJ:n kanssa, ja sitä ristiriitaa puheenjohtajan tasoon myöten on selvitetty useaan otteeseen. Me ollaan istuttu sisäisissä työryhmissä tässä ja pohdittu niitä, että mitä meidän pitäisi tehdä
Ja täytyy sanoa, että yhtenä vaihtoehtona on ollut sitten myös tämmöisen toimintapäivän järjestäminen esillä, mutta sitä ratkaisua ei ole vielä tehty. Eli palkkahinnoittelusta KVTSin osalta, niin meillä on sopimuksen mukainen työryhmä, joka on palkkaustyöryhmä. Se on käyttänyt tämän vuoden tehdäkseen palkkausjärjestelmästä oppaan. Se opas on valmis parasta aikaa Taitossa ja vuodenvaihteen jälkeen tulette sen saamaan, sen painetun teoksen. Ja niin kuin kaikki muistaa, että meillä viime kierroksella palkkauksen osalta tapahtui todella paljon uudistuksia palkkausmääräyksissä. Nyt on sitten kirjoitettu, työkappaleessa oli muistaakseni 72 sivua yksityiskohtaisia ohjeita, että miten näitä uusia määräyksiä sovelletaan. Palkkaustyöryhmän jatkotyön osalta toimeksiantoon sopimuskauden loppuun, niin käynnistyy nyt vuodenvaihteen jälkeen, kun tämä yksi vaihe on saatu valmiiksi, niin sitten palkkausliitteiden uudistaminen. Ja samalla tarkastellaan tietysti hinnoittelukohtien rakenteita, nimikkeitä, ajantasaistetaan niitä. Ja tähän liittyy varmaan tämä kirjastopuolen niiden kakkosen problematiikka tulee konkreettisesti tarkastettua. Se, että voidaanko me ohjata hinnoittelulla hirveän paljon niitä paikallisia palkkausjärjestelmiä, niin se on sitten osittain ajan kysymys, osittain sen paikallisen neuvottelujärjestelmän kysymys. Mutta tiukkaa ohjausta niin meidän on keskustasolta hyvin vaikea siihen saada. Mutta se, että saataisiin rakenteellisesti hinnoitteluliitteet samanmuotoisiksi, samansisältöiseksi, huomioitaisi näitä uusia ammattinimikkeitä, mitä on tullut, ratkaistaisi kenties esimerkiksi kirjastoauton kuljettajien osalta se, että ovatko he KVTSissä vai TSS, ja miten he sijoittuvat siellä hinnoittelussa sitten suhteessa muihin kirjastoalan työntekijöihin. Perhepäivähoitajat, hyvin rakas pöytä minulle, että silloin kun tähän tehtävään tulin, taitaa olla kohta 10 vuotta, niin ensimmäiseksi jouduin poikkeuksellisesti perhepäivähoitajan pöytään. Ja olen aina tykännyt sitä pöydästä, että 12 naista ja minä. Ja tietysti varmaan silloin puheenjohtajan toive, että neuvottelupäällikkö osallistuu perhepäivähoitajan neuvottelun kiinteästi pöydässä, niin oli viesti siitä, että sen sopimuksen uudistaminen on tärkeää ja ne tavoitteet, mitä siellä on pidetty yllä, niin ovat tärkeitä. Me ollaan tehty mittava uudistus perhepäivähoitajien palkkausjärjestelmässä. Ja jos tarkastelen tilastollisesti perhepäivähoitajien ansiokehitystä tämän 10 vuoden aikana, niin jokainen teistä jää siitä jälkeen. Sen takaa. Sopimukset. En tiedä paljon, kun olette puhumalla saaneet. Sopimuksellisesti ette ole sellaisia lukuja saaneet. Me ollaan saatu varmuutta sinne, me ollaan saatu takuuta. Ja sitä järjestelmää on kehitetty. Siellä on nämä keskeiset epäkohdat edelleen, oman sairaan lapsen hoitaminen, oman lapsen hoitopaikkakysymys. Me tiedetään ne. Me ollaan käynnistetty nyt keskusneuvotteluprosessi siitä, että me katsomme nyt sitten joko keskusneuvotteluteitse tai oikeusteitse sen, että onko tämä oman sairaan lapsen hoitovapaan palkallisuus syrjivä määräys. Ja meillä on nyt yksi rohkea perhepäivähoitaja, joka on antanut oman uransa siihen alttarille, että voimme sitä asiaa viedä eteenpäin. Katsotaan, mitä siitä tapahtuu. Työaikalain soveltamisen laajentaminen perhepäivähoitajien on muuttanut sitä tilannetta oleellisesti. Meillä oli aikamoisia pelkoja siitä, että mitä tämä aiheuttaa perhepäivähoitajien lukumäärälle ja minkälaisia sovellutuksia tulee. On ollut paljon kipukohtia, on ollut paljon epäselvyyksiä. Tiedän, että perhepäivähoitajan puolen neuvottelijat istuu aika ahkerasti KT:n kanssa selvittämässä näitä kysymyksiä ja tulkintoja. Mutta eteenpäin on menty ja aivan varmasti seuraavalla kierroksella jälleen kerran meidän yhtenä tavoitteena on perhepäivähoitajille kiinteä kuukausipalkka.
Me ollaan saavutettu tämän 10 vuoden aikana merkittävää kehittymystä siihen ansiotason vakauteen, mikä on hyvä asia, mutta ei me vielä maalissa olla. Ja täytyy sanoa, että silloin kun tähän työhön tulin, niin yksi ensimmäinen väittämä oli, että näillä meidän vaatimuksilla me tapetaan Suomesta perhepäivähoitoa. Ja silloin oli vielä nuoria uhmakas ja sanoin, että jos se siihen kaatuu ja Suomesta perhepäivähoito loppuu, että me olemme hoitaneet säälliset työsuhteen ehdot sinne joukolle, niin loppuu. Mutta näyttää ilmeisesti, että ainakaan minun aikana niin ei loppu. Seuraavana puheenvuoro pyytäisi Sirkka Luusua. Joo, hyvät ystävät. Sirkka Luusua, osasto 409, Haapavesi. Perhepäivähoitajien asiasta haluaisin myös sanoa. Meillä oma osastomme, eli Pyhäsiika-alueen IHL 409, on käsitellyt 23.8.12 perhepäivähoitajien palkkausasiaa. Ja olemme tehneet esityksen Happeren koululautakunnalle tästä samasta asiasta, ja olemme siitä saaneet esityksen. Eli koululautakunta on kokouksessa, pieni hetki, kun otetaan tämä perin. On käsitellyt perhepäivähoitajien palkkausasiaa ja päättänyt, että vuoden 2013 aikanaan perhepäivähoitajat tullaan muuttamaan KVTSin kuukausipalkkajärjestelmään. Ja näin ollen tulen kannattamaan Riikka Aallon tekemää esitystä perhepäivähoitajien palkkahinnoittelua. Seuraavana Eija Paananen. Aloite 31 ja 33.4. Eija Paananen, Helsinki, yhdistys 210. En muuta lisättävää, kannatan Riikka Aallon esitystä. Seuraavana Eila Peltari. Hyvä edustajista, puheenjohtajista ja liiton henkilöstöä. Ajattelin, että en käytä näihin aloitteisiin puheenvuoroja, kun osaamista on sopimusosastolle kuuluvia, mutta mielestäni tämä keskustelu on kuitenkin hyvä, että me käydään sitä keskustelua. Meille nousee perhepäivähoitaja. Itse tunnen sen hyvin ja niin kuin olen aina sanonut, että niin kauan kuin rakenne, kun lähdetään rakentamaan katosta jotain, eikä sieltä peruspilareista, mikä se on se talo, joka ensimmäinen rakennetaan. Niin ihan sama, me ollaan vuosien saatossa, oli 5 vuotta välillä pois, mutta olen ollut aika pitkään KTVn ja IHL-alussa, niin olen tätä perhepäivähoitajan asiaa kuullut. Ja rahaa on pistetty paljon, joka meillä on tietty, kun me pistetään tiettyihin asioihin, niin se rahasummahan on sama, mutta se sijoitetaan tietylle ammattiryhmille. Rahaa on pistetty paljon ja et sä nyt tykkää varmaan tästä, kun sanon jälleen kerran, niin kun silloin kun aloitit tämän sopimusneuvottelijan työsi, niin sanoin, että mettään meni. Perhepäivähoitajien rakenne, sopimusrakenne on mätä. Tiedän sen siitä, että 92 olen Helsingissä neuvotellut ihan oman paikallisen yhdessä muiden kanssa, en ole yksin sitä, vaan yhteistyössä muiden kanssa neuvotellut rakenteeltaan toisenlaisen perhepäivähoitajien sopimus, joka takaa ne asiat, mistä täällä nyt on puhuttu.
liiton pitäisi, kun lähdetään nyt tätä sopimusneuvottelua, vaikka se on vaikeaa ja siinä on omat ongelmat. Meillä on monenlaisia kuntia. Se ei ole niin helppoa, kun se on jossain Helsingissä, jossa hoitopaikkoja tarvitaan ja on rahaa laittaa siihen. Niin on helpompi neuvotella tiettyjä hoitovapaat. Ne on ollut 89, muistaakseni ensimmäisen kerran on neuvotellut semmoisen kaupungin kanssa tämän palkallisen hoitovapaan, niin kuin muillekin työntekijöille. Mutta tämä asia on hyvä ja nämä on hyvä, että me puhutaan näistä ja nämä menee sopimustoimitsijoille niin kuin eteenpäin. Mutta kyllä mä jotenkin, kun mä kuuntelin joitakin esityksiä, niin mä toivoisin, että hyvin tarkkaan mietittäisiin, mitä me niistä otetaan sitten ja mitkä ettei kävisi niin, että perhepäivähoitaja tai joku muu ammattiryhmä joutuu sitten tehdään huonompia. Esimerkiksi kyllä katkeruutta viime sopimuskierroksella herätti se, että sanoisin, tekisi mieli kirota, jätittää järjestelyvaraa eristä perhepäivähoitajat pois. Ei ole mitään mahdollisuutta paikallisesti, mitä on vuosikausia aina pystynyt meillä nostamaan sitä palkkaa ja saanut inhimillisemmäksi. Niin nyt ei ole sitä mahdollisuutta siellä neuvottelupöydässä. Ja se minusta on niitä asioita, joita sopimusneuvottelussa ei koskaan saisi tehdä. Se on joskus ennenkin tehty ja nyt se tehtiin taas. Mutta toivottavasti sitä rakennetta muutetaan eikä lyödä rahaa ja tiettyjä palikoita sinne. Ja aina se pettää. Et tätä keskustelua mä toivoisin, että niiden ammattiosastojen kanssa käytäisiin ja kuunneltaisiin tarkasti, kun sopimuksia sitten tehdään ja sitä viestiä otetaan. Mutta hyvä, että meillä on mahdollisuus, vaikka ei ole muuta, niin mahdollisuus keskustella ja tuoda näitä ajatuksia. Se meidän Helsingin esimerkiksi paikallinen sopimus, sitä on tarjottu monen kertaan. Minusta niitä elementtejä kannattaisi ottaa sieltä. Se on aika turvallinen. Siellä on sekin tietyt osa-alueet hyviä. Ei saa olla arvovalta kysymyksiä jotkut asiat. Kiitos. Seuraavana Kaili Nikilainen. Arvoisa edustajisto, hyvä puheenjohtajisto. Vähän myöhässyntyisenä tulen tähän nyt keskusteluun mukaan, mutta tuohon aiempaan keskusteluun koulunkäynninohjaajien nimikkeestä, kurinpito-oikeuksista ja sitten tiedonsaantioikeuksista myöskin, niin JHL on ollut hyvin aktiivinen tässä asiassa. Mä oon ollut reilut 3,5 vuotta töissä JHL:ssä ja koko tuon ajan YKV-tehtävissä, kun on ollut siellä, niin ollaan tehty tämän koulunkäynnin ohjaajan nimikkeen eteen kovasti töitä. On ihan selvää, että tämä asia eskaloitui siinä vaiheessa, kun OAJ laittoi kuntien hallintopäällikkölle oman paikkakirjeensä siitä, että tätä nimikettä, ohjaajan nimikettä ei saa käyttää. Ja sen jälkeen me vielä voimakkaammin tietysti aloimme tätä asiaa loppaamaan ja viemään eteenpäin. Ja ollaan ihan suoraan OAJin kanssa asiasta keskusteltu, olisiko tässä jotenkin mahdollisuutta, että he voisivat kantaansa vähän lieventää. Ja vastaus on ollut aivan suoraan, että järjestöpolitiikka on järjestöpolitiikka, mitä sit. Eli lounalle saakka ei päästy, että tuli SLK-vappujuhlissa aika selväksi mulle. Mutta kierros on ollut tosi pitkä ja me ollaan käyty ministeri Gustafssonin luona. Ollaan käyty hänen kanssa kasvokkain varmaan parit keskustelut, neuvonpidot ja ollaan myös kirjeitse ja kannanotoon häntä lähestytty. Samoin ollaan oltu opetushallitukseen yhteyksissä moneenkin kertaan ja kirje löytyi sinne. Kasvokkain ei ole vielä saatu sovittua aikaa, mutta asia on työn alla edelleen. Puheenjohtaja Eloranta on muistaakseni käynyt Helsingissä puhumassa sen aikaisen apulaiskaupunginjohtaja Tuula Hautasen kanssa ja nykyisen Riippa Viljasen kanssa tästä asiasta. Nyt tällä hetkellä tiedossani on se, että Suomen Kuvalehteen olisi tuossa koulunkäynnin ohjaajista juttu. Ja olen se itse kyllä jo lukenutkin. Toivon, että se todellakin Suomen Kuvalehteen tulisi. Se oli erittäin hyvä asiallinen kaikkinensa ja siinä ei pyritä kauheasti eskaloimaan tätä OAJin
roolia. Eli yritetään näyttää vaan se, että kuinka kovaa sakkia koulunkäyntiohjaajat ammattikuntana on. Koska meillä on isoja huolia kuntien säästötalkoista nyt siitä, että miten koulunkäyntiohjaajia halutaan kuntien palkkalistoilla pitää. Työ jatkuu, sen voi sanoa, että Kajamaan ja Parviaiselta löytyy listaus siitä, mitä kaikkea me ollaan tehty. Et jos sitä on tarvetta saada, niin mielelläni laitan sen sitten jakoon niille henkilöille, jotka sen haluavat. Ja meillä on edelleen porukka valppaana, iso ryhmä, joka tämän asian eteen tekee paljon duunia. Mehän ollaan päästy läpi Helsingin Sanomien mielipidekirjoitussivulla koulunkäyntiavustajan asemasta. Ja vaikka missä et enää muista, että paljon on työtä tehty, mutta se ei ehkä aina näy ja konkretisoidu teille. Mutta enemmän alueellisella tasolla pitäisi tätä YKV-työtä tietysti tehostaa yhteiskuntavaikuttamista. Kiitos. Seuraavana Pirjo Ilomäki. Pirjo Ilomäki, Jyvän 250, Tampere, Pirkanmaa. Lupasin tulla kannattamaan tuon Jarno Strengelin esitystä siitä, että korvamerkitään tätä markkinointirahaa yhdistyksiin. En tiedä, onko se järkevä tapa, mutta että meidän yhdistykset heräisi siihen, että jäsenhankinta on tärkeää ja että kun niitä jäseniä sitten sieltä kerätään, niitä kerätään Toreilta ja Turulta, työpaikoilta. Ja sitten heidät yritetään myöskin saada tähän ammattiyhdistystoimintaan mukaan. Olen sitä mieltä, että Jarno Strengel on yksi rohkea JHL-läinen, joka uskaltaa vähän tuulimyllyjä vastaan taistelleenkin pistää tätä meidän näkyvyyttä esille. Jos siellä hänen kansiossaan oli 4 tilaisuutta vuodessa perinteistä AY-toimintaa ja yli 20 tilaisuutta, joissa jäsenet on mukana, niin se on upeata työtä. Mutta se, että ei siihen Jarno Strengel saa omaa rahansa upottaa, jos ei yhdistyksellä ole siihen upottaa, niin sitten meidän liitolta, aluetoimistolta täytyy löytyä rahaa, jolla markkinoidaan todellakin JHL liittona ja hyvänä liittona. Ja kun me saatiin tuo hyvä JHL-talo, niin sieltä muuten opetusohjelmista puuttu kokonaan tämä markkinointipuoli, että ehkä siinä olisi yksi ihan vinkki sinne koulutukseenkin. Mutta en voi jättää käyttämättä myöskään sitten kannatuspuheenvuoroa aloitteisiin 33-34 näissä, vaikka ne on kuinka sinne sopimusosastolle meneviä asioita, mutta ennen kuin perhepäivähoitajien palkkaus muodostuu puhtaasti työaikaa sitoutumisesta, niin asiat eivät ole kunnossa. Siellä ei ole mitään merkitystä, montako lasta siellä on, vaan sillä, että perhepäivähoitaja tällä hetkellä joutuu sitoutumaan, sanopas äkkiä, mikä se on se tuntimäärä, mistä sitoutuu kuukaudessa. Siis se on 40 tuntia viikossa. Minä sitoudun 163 tuntia kuukaudessa työhöni. Perhepäivähoitaja vieläkin 20 tuntia enemmän. Et mun mielestäni tämä on se tärkein asia. Ja vaikka joka ainoassa edustajistossa jauhettaisiin sitä, että perhepäivähoitajien asiat pitää saada kuntoon, niin ellei niitä laiteta kuntoon, niin ne eivät kuntoon tule. Ja nyt olen sitä mieltä, että kun sopimusneuvottelut on tuolla, niin perhepäivähoitajien työaika pitää olla se palkkasidonnaisuus. Kunnat huolehtikoot, montako lasta siellä on, laki säätelee sinne maksimin 4,5. Kuntien ongelma on sitten, tehkö kunnat isät lapsia lisää, jos ei ne muuten sinne riitä. Mutta perhepäivähoitaja sitoutuu todella työhönsä. Olen itse aikanaan sitoutunut työhöni 10 tunniksi päivässä yhdellä lapsella ja voin sanoa, että sillä ei ole. Kiitoksia. Tämän asian käsittely keskeytetään. Vielä oli yksi aloite.
Anteeksi. Hyvät puheenjohtajat, arvoisa edustajisto, Jaana Jurmu, osasto 6576, mun JHL. Mä kuulun tuolla Pohjois-Pohjanmaan Kainuun alueella alueemme työsuojeluverkostoon. Ja viimeksi kun me kokoonnuttiin sitten tällä pienellä porukalla ja puhuttiin, että tai mä tein sillä ehdotuksen myös tästä näkyvyydestä sillä tavalla, että aina kun meillä on kerran vuodessa alueella nämä työsuojelun ajankohtaispäivät, niin silloin tehtäisiin joka kerta jostakin hyvin tärkeästä ja paljon puhetta ylläpitävästä asiasta, niin ihan tämmöinen julkilausuma tai lehdistötiedote tai kannanotto, että saataisiin myöskin näistä meidän toiminnoista, mitä niin kuin alueella tehdään ja minkälaisia koulutuksia käydään, niin näistä saataisiin myöskin tietoa ja sitä kautta myös sitten sitä näkyvyyttä tulisi, että siinä on myöskin Jarnolle yksi vinkki sinne Mikkelin suunnalle, että mistä voisi myös näitä tiedotteita laatia, mutta ihan sitten vaan lyhyesti kannatan tätä Jarno Strängin aloitetta numero 19. Nyt tämän asian käsittely keskeytetään. Päiville vielä. Lyhyt tiedotus. Ihan hetki sitten Espoossa, Perkkaan peruskoulussa on myönnetty Suomen koulunkäynnin avustajille ja ohjaajille UNICEFin palkinto. Tästä hyvästi. Keskeytetään tämä asian käsittely, että päätöslausumavaliokunta kokoontuu huomisen 23 ja muut pidämme kunnioitettavina.